ollaan tämmönen, no ehkä meillä kuitenkin työväenbändi, vaikka onhan meillä repertuaarissa muutakin musiikkia, mutta tänne ollaan kyllä paljon sopia erityisesti työväen-teemaisiin biiseihin, koska haluttiin kunnioittaa tällaisen Tampereen teemaa, vaikka ollaankin valitettavasti Helsingissä. Mutta tänne junailemme näissä jouluisissa tunnelmissa. Ja joo, en sanonut mitään valkoiset punaiset vitsejä tähän väliin. Kannustamme laulamaan ja tanssimaankin. Eli jos on tuttuja biisejä, niin laulakaa vaan ihmeessä mukana. Mutta lähdetään aloittelemaan.
ei sinänsä yllätä, koska tämä on kuitenkin niistä alkunsa saanut yhtye. Niin jatkamme sitten seuraavaksi tämmöisellä vähän kertovammalla kappaleella, joka kertoo eräästä suhteesta. Fasismi lyötiin, yksi bunkkeri jäi valtamatta. Kun fasismi tuomittiin, yksi syyllinen jäi vastamatta. Kun fasisteja hirtettiin, yksi täysi jäi käyttämättä. Sen yhden tähden teurastettiin Estonia, ja sinä lepäät raunioiden alla. Sen yhden tähden veti jo iso Eurooppa, ja sinä olit siellä missä nyt jonaa. Sen yhden tähden sinut pestiin Navalnilla Koreassa, sen yhden tähden vietiin pääsi Angolassa. Sen yhden tähden Salvador Allende murhattiin, sen yhden tähden ei rauhaa saatu Vietnamiin. Ja hirttämättä järjestelmä jäi, ja fasismi on järjestelmän Sen yhden tähden sinut pestiin Navalnilla Koreassa, sen yhden tähden vietiin pääsi Angolassa. Sen yhden tähden Salvador Allende murhattiin, sen yhden tähden ei rahaa saatu Vietnamiin. Ja hirttämättä järjestelmä jäi, ja fasismi on järjestelmän mutta rauhasta pura täysin odottaa, kunnes järjestelmä tyhjän päällä hinahtaa. Tähän väliin voi sitten vielä esitellä bändiläisiä. Elikkä meillä on täällä tosiaan pianistina ja yhtenä solisteista Tarmo Sorsa. Sitten täältä takarummuista löytyy Oke Astikainen. Sitten meillä on bassossa Helmi Naatti. Ja saksofonissa on Otsa ja Kosopoli, en vieläkään muista. Ja laulamassa minä olen Hilla Koskela. Ja lavalta löytyy myös Maiju Salminen. Ja itse asiassa meidän Hämeestä kuitenkin kotoisin olevan vahvistuksemme Viljo Ylirautalahti. No niin, sitten tosiaan on kuullut semmoiset, että kisät lauluperin, niin Punakuu pyrkii jatkamaan sitä sillä tavalla, että otamme vanhoja työväenlauluja ja sanotamme niitä aina sen mukaan, mikä milloinkin sattuu olemaan ajankohtaista. Ja nyt valitettavan ajankohtaista on se, mitä tapahtuu Palestiinassa. Ja siihen otamme kantaa tämmöisellä kappaleella, joka alun perin oli Vietnamin sodan aikainen kappale, mutta se on nyt pikkusen uudelleen sanotettu sitten vastaamaan tämänhetkisen tilannetta. Ystävän, mullikko ansasi vapauden toivosta. Ystävä, mullikko ansasi vapauden taistelemasta. Ja
maailmassa herättää aina kysymyksiä ja niitä kysyy myös tällainen eräs lukeva työ. Hävitetty Babylon. Kuka senkin monta kertaa rakensi? Ja missä asuivat multaa sädehtivät liman rakennusmiehet? Kansainvälisen solidaarisuuden teema ulottuu kaikkialle maailmaan ja sitä on korostamassa toinen valitettavan ajankohtainen laulu tänään. Kertoo sellaisesta tyypistä, johon Elvi Sinervo törmäsi vankilasellissä.
duunari teemalla päästä, että se olisi uhkaa. Seuraavaksi jatkamme tämmöisellä henkilöteemalla. Meillä tulee useampi tämmöinen henkilökappale, tänne on kuultu jo Natalia. Sitten on tämmöinen tyyppi, joka oli töissä työmaan ruokalassa ja hän siellä tiskiä tiskailee, niin kuunnellaan, mitä hän kertoo. Naiset tekee ruoista, vain se
täällä osataan aika hyvin sanat. Osaatteko seuraava, niin varmasti osaatte. Jos teidät on järjestötoiminta kasvattanut, niin se... Tämä ei ole sellainen arvostettava hieno työläinen niin kuin kaikki aikaisemmat, vaan hän on tämmöinen mänttityyppi. Oh,
säkeistä, mutta se ei ole kansainvälinen. Ei ole niin montaa säkeistä. Vanha jako. Muistakaa se. Hyvin laulettu kyllä. Mutta kysyt, että mennäänkö seuraavassa nopeasti, niin mennään seuraavassa nopeasti, että ensin mennään hitaasti ja sitten mennään nopeasti. Koittakaa pysyä perässä. Oi
Onko täällä lainoppineita paikkoja? Ei hätää, nyt opitte rakentaa. Sun
Laulutoive järjestäjiltä. Tuleeko joku spiikkaamaan vai? Vai spiikkaako minä? Hienoa, aivan loistavaa. Kiitos Punaku. Oliko vielä niin, että tämä oli ensi esiintymä Tampereella? Kyllä. Hienoa. Tosiaan tapahtuma alkoi nuorisomarssilla ja päättyy nyt sitten kansainvälisellä. Ja sanatkin pitäisi löytyä, kun tuolta koneelta kohta painan nappia. Ja haluatko säästää? Meillä on myös... Sä olet valmis säästämään. Koko bändi säästää. No niin, se oikein. Mä painan vielä tuosta. Me siirrymme myös sinne yhteislaulumaan. Hei.